On märkä keli. Suomen kesä. Nyt tätä videomateriaalia alkaa olemaan 3 kisasta kohta kirjaimellisesti. Yhtäkään videota en ole aloittanut editoimaan. Mutta joka tapauksessa ollaan saavuttu taas Seinäjoelle. Ei varmaan tarvii mennä montaa videota taaksepäin, kun on edeltävä video. Kun ei oo tullut noita videoita tehtyä nyt, mutta nyt me ollaan täällä Seinäjoella taas ajamassa SM tällä kertaa. Kyllä. Vesisateessa. Niin, katsotaan onko tässä videossa nyt sitten 3 kisaa yhdessä videossa. Oletko kuvannut näitä monsterirenkaita vielä? Niin joo, ja uusi sääntö tuli, että pitää 265 ajaa, niin nyt meillä on 265 takana. 18 tunnista. Eikö ollut? Joo. Katsotaan, täytyykö leikata kaarista vielä enemmän tavaraa pois. Mut joo, nytten lähdetään käymään syömässä tossa Ideaparkilla ja sitten tullaan laittelemaan tarnot tohon autoon ja valmistautumaan. No niin, pientä tilannepäivitystä. Eetu lähtee reenaamaan. Ja kelihän on ihan kauhea. Sade vaan kiihtyy. No nyt se kyllä hiljeni. Äsken se kiihtyi. On. Very good. Sitten on vielä toiset treenit myöhemmin. Ratahan on ihan lainehtii. Joo, me ollaan täällä meidän Transitissa tauolla. Justi se ensimmäiset treenit 3 vetoa vedin ihan märällä. Aluksi eka vetolla mä ajattelin, että ei tästä tule yhtään mitään. Mut sitten kummallakin seuraavalla vedolla, niin kummallakin parani jo. Ja te nostitte rengaspainita? Eikö ollut näin? Itse asiassa ei nostettu. Mä sanoin tolle Tomille, että ei nosteta sittenkään, ettei ruveta heti säätämään. Vaan katsotaan ensin se, että jos mä en varmastikaan osaa ajaa. Niin. Mut sit se rupes parantaa. No niin. Ja mitäs muuta? Auto toimii hyvin. Joo, toimii se. Mutta toi on just ärsyttävää, kun ei oo Wintersin perää tuossa vehkeessä. Nyt mä oon huomannut sen, niin se ei oo paljasta kiinni, että tämänkin radan voisi nyt ajaa yhdellä vaihteella. Se olisi helvetin mukavaa, jos yhdellä vaihteella. Mutta joo, jatketaan seuraavassa. Just alkaa toiset treenit. Ja sanotaanko, että tässä on emännän hyvä katsoa. Lämpöisessä ransussa herkut löytyy, juomaa löytyy. Niin tästä on ihan hyvä kahtoa, miten tuo Eetu suorittaa. Vaikka nyt ihan kaikkea enää, mutta no, edes jotain. Betonille. Voi.
Drifting kulkee vähän kovempaa. Kyllä se vähän taas karahti. Tähän. Tuleeko puhasta? Tulee. Kato. Tuli antamaan viilikset. Kohta lähdetään lajitteluihin ja se rata on puoliksi kuiva, puoliksi märkä. Niin vaikea. Kaiken pahin. Kaiken pahin mitä voi olla. Se on. Mutta hyvin se menee. Joo. Joo. Tietysti. Katsotaan sitten lajittelulta jälkeen miten kävi. Katsotaan sitten. Oikein hyvää lauantai-päivää ja tervetuloa tänne Seinäjoelle Driftingin SM Pro-sarjan kauden avausosakilpailun kaaviopäivä. Mun nimeni on Arto Leiska Leinonen, olet tämän päivän selostajana. Vieressä kommentaattorina Timo Tolppanen. Joo, tänään päästäänkin sitten ihan tosi toimia ja pari ajovaiheeseen, eli kaaviopäivä ja aloitellaan top 3 kakkosella ensin. Kyllä, porukkaa on kuin pipona ja keli hellii, joten meidän kelpaa kyllä mennä. Eetu Kuusinen, toissa vuoden Pro 2 mestari. Ja tuo auto on ollut useampaan otteeseen drifting-radoilla eri kuskeilla ja kohtuullisella menestyksellä. Suomen mestaruus hopeaa joskus otettu, Pro 2 hopeaa sitä seuraavalla omistajalla ja kautta aikojen ensimmäinen Pro 2 mestaruus on Eetu Kuusisen käsialaa tuolla autolla. Ja Kuusinen lähtee. Ensimmäinen klippi tulee hienosti ja koko ajan rata vaan kuivuu ja nimenomaan niin kuin Timo sanoi, niin ajolinja kohdalta. Ja nyt nähdään, kun Kuusinen osuu ajolinjalle, niin tulee myös renkaista savua. Ja sieltä sitten nelosklippi ja nyt tullaan tosi hienosti vitoselle. Oli jo sanomassa, että nyt tullaan seinään, mutta Kattia kanssa sanoo Kuusisen Eetu ja pistää autonsa sinne minne se kuuluu. Kasiklippi tulee jälleen hyvin, sieltä sitten niin sanotusti uudelle kierrokselle ykkösklippi ja täällähän on vanhaa savua odottelemassa kakkosklipillä ja Eetu Kuusinen painaa semmoisen suorituksen, että minun laskujen mukaan mennään kärkeen. No kyllä varmasti kolkutellaan ihan kärkisijoja tällä vedolla, että oikeastaan tuossa kohta varmaan uusintaa saadaan, niin kolmosklipillä näin vähän, että oli semmoista pientä hakemista, mutta ykkönen löytyy ihan ok sieltä, kuten myös kakkonen, mennään oikeinkin syvällä se kakkosklippi siitä ja kolmosella olisi saanut ihan pikkusen enemmän niin kuin vasemmalta mennä. Nelonen tulee ihan täydellisesti, kuten myös vitonen ja kutonen. Sieltä erittäin mahtavasti löytyy. Seiskalle olisi pystynyt vähän syventämään, mutta viisas haku tuohon pitävälle linjalle. Ja sitä myöten päästään vauhdilla tuonne 8 ja 9 hakemaan. Oikein mahtavaa suorittamista kyllä Kuusiselta tähän paikkaan. Kyllä, se on justiinsa näin. Kuusisen Eetu näyttää kyllä omaa ajamisen taitoa ja kyllähän se on tiedossa ollut. Mies tuli silloin Pro 2-sarjaan käytännössä ajamatta lajia. Oliko pari kertaa käynyt testaamassa ja vei todella suvereenisti ensimmäisen Pro 2 mestaruuden, mutta ei siihen sen enempää. 80,5 pistettä Eetu Kuusinen ja komeasti lajittelu kärkeen. Aivan oikein, sinä sitä katselit, että kyllä sieltä se kärkipaikka tähän paikkaan tulee ja ei mitään, hieno veto kaikin puolin, niin miksipä se ei. Joo, ensimmäinen lajitteluveto tuossa kuivalla märällä radalla, kuivamärkä radalla 80,5 pistettä. Niin kuin sanoin, niin 90 on hyvä ja sen yli. Mutta toki siis joo. Se oli ihan tosi hyvä. Se oli ihan hyvä siihen nähden. Joo, no joo. Niin, pitää olla tyytyväinen. Tuo kuiva märkä on perseestä. Valo palaa vihreänä, niin Eetuhan sieltä lähtee paukkeen saattelemana. E30 Farmaria hienon näköisesti tulee ensimmäisen boksiin, sitten toiseen boksiin. Ja toisessa boksissa on Kuusinen todella hienon näköisesti. Kolmonen tulee hyvin. Niin tulee myös nelonen ja todella vauhdikkaan näköisesti vitosboksiin. Hivenen on saanut siellä syvemmällä olla. Sitten tullaan kohti seiskaa. Seiska löytyy hienosti. Sieltä sitten puolenvaihto. Ja 8-boksi tulee hienosti syvällä ja jouhealla linjalla 9.
Ja nyt sitten viimeiseen 10, ei aivan sieltä päästä pääse sisään, mutta yksi päivän parhaista vedoista. Kyllä, nyt nähtiin kuivalle jo hyvännäköistä vetoa ja saatiin pysymään se auto siinä ajolinjalla käytännössä koko ajan pois lukien. Se iso ongelma oli nyt siellä 10-kilpille tullessa, mutta 1, 2, todella hyvännäköistä suorittamista. Sieltä lähdetään hakemaan 3 eturenkaalla, se saadaan haettua just niin kuin tuomaristo haluaa, kuten myös 4-klippi. Sieltä mennään kohti 5, haetaan sekin syvältä. 6 kautta mennään sinne 7. 7 saadaan haettua ja pysytään just siinä pidon rajalla, että ei lähetä suota liian syvältä sitä hakemaan. 8 hyvin, kuten myös 9. 10 tullessa. Tässä on vähän hakemista. Liian aikaiseen lähtee tekemään sen suunnan vaihon tonne 10-klippiä kohti. Ja sitä myöten joutuu sitten käsijarrulla roikuttamaan todella paljon, että pääsee sinne klipin alkuun. Ja se on vähän semmoista kantikkaan näköistä sitten se 10-klipille tuleminen. Joo, justiinsa näin, mutta kyllähän tästä varmasti hyvät pisteet Kuusiselle tulee ja sen jälkeen otetaan Janelta haastattelu. No joo, ajolinja jää ensimmäistä vedosta, joten ei varmaan päästä niihin lukemiin. Kulmakin pikkanen ja tyylissäkin vähän jäädään. 70 pistettä, 80,5 ensimmäiseltä vedolta jää Kuusisen parhaaksi. Jane, ole hyvä. Eetu, sinulla se näyttää tänään sujuvan. Ootko samaa mieltä? No mä sanoisin näin, että ensimmäisen vedon jälkeen oli tosi hyvä fiilis, mutta nyt kun ei jännittänyt niin paljon lähteä vetoon, minun mielestä ei ollut niin hyvä suoritus. No se jäi vähän vajaaksi. 70 pistettä tuli tosta vedosta, eli 10 pistettä sieltä pudotusta, mutta se on ihan totta, semmonen pieni jännitys, niin se on esiintymisessä ja ajamisessa varmasti myös ihan hyväksi. Joo, mä kyllä itse toimin kaikista parhaiten pienen paineen alla. No sä lähet sinne varmaan huomenna sieltä 80, eli aika top lajittelupisteistä, eli pääset kaavioissa ihan hyvään paikkaan varmasti, joten huomiseen sitten on vähän jännitettävää. Joo, pikku jännitys. Huomenna sitten syötetään ihan täysin. Hyvä, kiitos. Näin. Eetu rennonoloisesti siellä valmistautuu huomiseen. Huomenna vedetään kuulemma ihan täysin. Mutta... Moi Eetu. Moi! Meillä on tuossa autossa nykyään sellainen latauspiste, niin mä tein sen väliaikaisen, nyt on kuuluisa karvapersipatentti, niin, mutta tää tehdään ensi viikolla kotona paremmin. Niin. No, oisa mulla tässä kolmikävehkeet. Tehdään tää nytkin oikeastaan kyllä hyvin kerralla. Ja mä sanoin, että lyöt tuomaan karvaperseellä kiinni ja tehdään sitten kunnon piuhat sinne, kun päästään takaisin. Niin. Ja pitkät piuhat. Niin. Että voi katsoa, joo. No kerro sun toisesta verosta, miten se meni? Se meni vituksi. Ei se nyt vituiksi mennyt. Sulla oli siellä yksi iso korjaus. Siellä oli yksi helvetin iso korjaus. Se olisi muuten ollut huomattava parannusvetoa. Mutta niin kuin sanoin aiemmin, mä oon vähätellyt sitä Wintersi-asiaa tähän asti. Mutta se Wintersi olisi hyvä. Elikkä tuo mun äskeinen veto meni vituksi sen takia, kun vaihoin vaihteet. Joo. 2 kertaa kesken veon. 1, 2 klipille tultaessa vaihoin 3, ei kun lähtiessä. Ja sit takaisin tullessa niinku 10. Ja vaihoin takaisin 2. Varmaan oli ihan sekava selitys. Ihan hyvä selitys. Joo. Niin, vaihteen takia. Elikkä, miten nyt sitä sanois? Oma syy, tavallaan. Niin. Pitäis osata vaihtaa paremmin. Mutta sitten kun on Wintersi, niin ei tarvii osata vaihtaa ollenkaan. Joo, no niin. Ja 70 pistettä. 70 pistettä. Joo. Kumisella radalla ei vissiin Tässä on nyt ihan sitten todistus oikein siitä, että lähtenyt. Joo, siis mä jätin se on kuiva, mutta se vähän sade mitä heitti tohon, niin näkyy täältäkin. Eero, Joo. suuntaan sä veitään pois. Anna paperi. Itse asiassa tänne painotaan. Ja huomenta. Huomenta. Meillä on joku remontti nyt, kun ei eilen tehty. Teet aamusta. Niin. Meni niin myöhään eilen, niin... Eli se nyt sit vuotaa Joo, tää vuotaa tästä. Tehdään tähän uusi putki. kokonaan. Joo, tehdään kokonaan. Joo. Ja sitten tuolla oli joku väljys. Joo, me vaihdettiin... Tomi voi mennä. Joo. mikä tää on tää hammastango tai rajatangon sisäpään väliä. Viime viikolla vaihdettiin tolle kuskin puolelle, nyt on vänkärin puolelle. Kuluvaa tavaraa. Mutta miettii sitä, että miten nopeasti ne kuluisi
jos ei olisi noita sisäpään suojakumeja paikallaan. Väliaikapäivitys. Tommonen Teknovan pyörä on superpaska. Se on kuojasta, no minä tiedän. Varmaan sun fullin katupyöräkin on parempi. Ois kyllä aika kovaa joo. Hoido. Ei se kuule edes. Moi! Nyt on kuljettajaesittelyt ja hommat käyty läpi ja nyt otetaan sitten top 16 vaihetta meidän osalta. Jees. Nyt se alkaa. Tähän väliin otetaan Janen haastattelu ja harjoitusten jälkeen hän kävi haastattelemassa Eetu Kuusista ja Mika Keskikorpea. Eetu Kuusinen, eilen lajitteluissa ajoit kolmanneksi pisteen 80,5. Olit varmaan ihan tyytyväinen. Joo, olin kyllä tyytyväinen. Ensimmäiseen vetoon. Aivan, ja se toinen veto, miten se meni? No se meni 10 pistettä huonommin, siinä oli vähän säätämistä. Joo, ja se eilinen keli oli hieman haastava, eikö vaan? Joo, se on justiinsa se, kun on paikkapaikoin kuivaa ja sitten märkää, niin se on tosi vaikea ajaa. No tätä menua kun jatkat, niin voi jo tuolla lopussa sitten kautta näyttää sarjapisteissä aika hyvältä, jos siellä aina ollaan lajittelujen ja ehkä pari ajonkin kärjessä sitten Kaavion. Hei, mites noi treenit on sulla tänä aamuna sujunut? No justiinsa että mä oon niinku hyvää tossa liidissä. Että sen takia mulla tulee lajitteluissakin yleensä aika hyviä pisteitä, mutta Chaseissa on ollut tänä aamuna vähän hakemista. No yhdet treenit varmaan on vielä jäljellä, tsemppiä hirveästi niihin ja päivään muutenkin. Jep, B-ryhmässä ollaan. Kiitos. Kiitos. Käytössä kisaradiotaajuudella 94,4 ja sen tarjoaa Keskustaksi täällä, mutta katsotaan ensin Kuusisen suoritus, ensimmäinen mutka, ajetaan toinen, varmistellaan vähän, tullaan vähän sisempää linjaa, ei lähdetä riskaapelia vetämään. Kuusinen kanssa ei jännää sitä muurin lähelle menemistä ja sieltä kutosklippi 7. Sitten esittelyyn eilisen lajittelun kolmannelta sieltä pisteitä 80,5. Numero 69, Eetu Kuusinen. Eetu, mä haluaisin, että sä kerrot, että mikä on ollut sun drifting-uran hienoin hetki? No se on mun ensimmäinen kausi Pro 2 Suomen mestaruus. Mikäs vuosi se oli? Se vuosi kun mä aloitin eli 23. No ei siitä niin kauaa. Ei joo. Entäs tavoitteet tälle kesälle? Oisko sama? Toivotan onnea siihen. Kiitos. Tuon työn alla tiedän sen, että Henri Rajalalla on, mutta nyt kohti valoja ja kohti ajoa. Eetu Kuusinen, Henri Rajala, top 16. Ja näin tullaan ja Rajala tulee todella vauhdikkaan näköisesti kakkosklippiin, mutta sitä kautta nollaa oman suorituksen. Ahnehtii selkeästi ja Kuusinen menee edellä karkuun ja hieno leveä linja, 5-6. No 7-boksi on saanut pikkasen leveämmällä linjalla olla, sitten tullaan 8-boksi, 9-boksi ja täältä sitten viimeinen pitkä hevosen kenkä, clipping alue numero 10.
Kuusinen suorittaa kyllä varman vedon siinä edessä. Ei mitään isompia virheitä ollenkaan ole havaittavissa. Ois saanut tulla sinne 6-7 klippialueet vähän syvemmässä. Sitten taas vastaavasti Rajalalla oli jo heti kakkosklipillä isoja ongelmia. Menee yli kulmaa ja käytännössä spinnaa itsensä ja veto oli sitten Rajala osalta siinä. Kuusisen ajo näyttää todella hyvältä tässä vaiheessa ja nythän tämä pari tietysti ajetaan vielä toisinpäin, mutta kyllähän täällä on erittäin suuri etu tässä vaiheessa Kuusisen suuntaan. Kyllä. Rajala ahnehti kyllä sinne kakkosklippiin mennessä ja sitten kun Kuusinen meni ihan kelvollista vauhtia alta pois, mutta meni sitten ylikulmaa ja pyörähti. Tai ei nyt ihan pyörähtänyt, mutta oikeeni ja nollasi kyllä oman suorituksen. Joo, ja siinä uusinnasta näkikin selvästi siellä Rajalalla aika paljon näyttää, että heiluu tuolla eturengas aina kun on maksimikulmassa, niin siellä olisi pikkusen varmaan hakemista vähän ohjauksen osissa. Chaseen lajittelu 3, Eetu Kuusinen. Ja tästä parista haetaan vastustajaa Riku Autereelle sinne top 8 vaiheeseen. Rajala edellä, Kuusinen seuraa ja Rajala ottaa hyvän leveän linjan ja tekee Kuusiselle tilaa suorittaa ja Kuusinenhan suorittaa perässä. Rajala painaa hienosti 3-4 väliin ja onhan savukonetta Rajalallakin tarjolla ja Kuusinen meinaa itseään sumputtaa siellä 5-6 välillä ja 7 jää tosi kapeaksi Rajalalla. Sitä myöten myös jää Kuusisella ja Rajalalla sitten auto oikeenee 9 klipin kohdalla ja hommahan näyttää hyvin selvältä. Yksi kerrallaan syttymään ja näin palaa myös vihreä. Eetu Kuusinen ja Riku Autere tähän kohtaan. Kuusinen edellä, Autere seuraa. Autere pikkasen kulmikkaalla linjalla tuolla kakkosboksissa, mutta Kuusisella on vähän kapea linja tuolla kakkosessa. Ei ole oikeasta tilaa seuratakaan ja jää myös 5 aika kapealle Kuusisen linja. 7 kohdalla on sitten hyvä leveä linja. Autere tulee lähellä. 8 sieltä sitten 9 boksi on käyty maalaamassa. Se on hyvä, koska se rupesi olemaan jo aika kuminpeitossa ja 10 boksissa on sitten hyvä leveä linja Kuusisella. Joo, siinä ihan oikein näitkin tuo homma. Eli Kuusinen ottaa sitä ykkösklipin todella hyvin. Ja sitten kun lähdetään kakkoselle menemään, on jonkun verran hakemista, että saa haettua sen linjan siihen kohdalleen. Ja ajautuu kyllä kakkosklipin loppuosassa valitettavasti pois siitä alueelta. Aiheuttaa sitä myöten ongelmia pikkusen Autereille tuolla takana. 5-klippi ja 6-klippikin olisi saanut mennä Kuusisella kyllä pikkusen syvempään. Autere seuraa siinä ihan niin kuin kuuluu napsun verran sisemmällä linjalla ja pyrkii olemaan siinä mahdollisimman lähellä ovessa kiinni, aina varsinkin noissa pitkissä kurveissa. Sieltä tullaan sitten 10 klippi vielä. Sielläkin Kuusinen karkaa loppuosassa vähän ajolinjalta pois ja Autere seuraa maaliviivalle asti siinä todella lähellä ja peilaten sitä samaa kulmaa. Justiinsa näin, autot takaisin lähtöruudukkoon ja sitten mennään toisinpäin. Onhan tämä maukasta. Grafiikat jo odottaa Riku Autere sinne liidiruutuun kuvaruudussa oikealle puolelle, menosuuntaan vasemmalle puolelle ja Kuusinen siihen viereen. Viimeinen kuljettaja tästä parivaljakosta 4 parhaan joukkoon tulee. Siellä on jo Mika Keskikorpi, siellä on Teemu Asuma ja siellä on Juha Rintanen. Onko se lajittelu 3 Eetu Kuusinen vai lajittelu 11 Riku Autere? Ja meillähän on vielä mahdollisesti tarjolla one more time, mutta katsotaan nyt ensin tämä suoritus. Vähän on saanut leveämpi linja olla Autereella ensimmäiseen boksiin, mutta toiseen boksiin on Autereella hyvä leveä linja ja Kuusinen pääsee siihen lähelle, mutta Autere tekee sen mahdollisesti. 3 löytyy hienosti Autereelta, 4 ja nyt on Kuusisella kyllä tosi leveän näköinen linja 5, mutta suorittaa turvapäällikkö tässä vieressä ja hyperventiloi. Oli kyllä todella rajun näköinen se Kuusisen seuruulinja siellä, mutta Autere painaa laatikosta laatikkoon niin kuin kuuluu todella leveää linjaa ja kyllä siellä tilaa on Kuusisella tulla lähelle, mutta nyt oli Autereen liidi aivan käsittämättömän hieno. Oli kyllä todella hieno liidi Autereella. Ykkösklippi oli ainut, missä oli vähän hakemista. Ei tullut ihan täydellisesti siihen ykkösklipiin sisään, mutta sen jälkeen lähtee suorittamaan kyllä koko loppurada ihan just niin kuin tuomaristo haluaa.
Kuusinen tulee vähän oudolla linjalla tuolta nelosklipin niin kokonaan ohittaa se oikealta puolelta, mutta se mahdollistaa sen, että pääsee sitten tulemaan täysillä kaasupohjassa 5, 6, 7 alueet ja pääsee takaisin siihen Outerrayn kyljelle kiinni. Hienoa vetoa alkaa kyllä olla, kun tuntuu, että vetovedolta nämä vaan paranee ja alkaa enemmän ja enemmän tunnelmaa olla täällä. Joo, justiinsa näin, mutta nythän me mennään Jane haastatteluun. Jane, ole hyvä. Todella hienoa suorittamista molemmilta. Oliko tuolla joku pieni stiflu, aivan kuin olisin kuullut? Mä en oikein tiedä, mitä tuohon nyt sanois. Ei sellaista varmaan ollut mitään semmoista. Olitko itse tyytyväinen näihin vetoihin? En. Katsotaan, miten tämä päättyy. Tästä parista jatkoon top 4. Riku Outere. Kuusinen huomas, mikä oli tilanne. No joo, kyllä se varmasti itsekin sen tiedosti, että ei mennyt ihan täydellisellä ajolinjalla varsinkaan sinne chase-puolella tuo nelosalue. Ja sieltäpä se ero todennäköisesti myös tuomariston mielestä tuli. Tai no, mikäpä minä olen miettimään, miten se tuli tuomariston mielestä. Minun mielestä se tuli siinä se ero. Kyllä. Nyt meillä on jäljellä... Joo. Nyt tää video päättyy. Sovitaan vaikka, että ihan hyvää mieli. Hyvä. Nyt me voi lopettaa tää video. Joo. Heippa. Hei. Sen takia niillä kesti. Eikö mennyt hyvin?